aamu lähtee käyntiin sillä, että käytetään tämä roosatyttö pihalla. On antennit kestänyt. Älä vedä noin kauheasti. Antennit on kestänyt. Ne on silloin hyvin asennettu. Hyvin asennettu. Mulle tuli eilen kysely tuolta Jyväskylästä, mutta saa nähdä eteneekö se minnekään, että pitäisi saada kanavat näkymään. Mutta kun se ei ole niin yksinkertaista, että pitäisi tietää se paikka aina ja sitä kartasta vähän tai katsella, että mitä tarvii. Ja jos me ollaan hyvällä näkyvyysalueella, niin ei tarvita niin tehokkaita antenneita ja vahvistimia. Jos me ollaan vähän kauemmata, niin tarvitaan vähän parempia vehkeitä. Et sen takia se paikka on aina niin tärkeä, minne suunnitellaan. Ja sit sekä kun ei kerro kaikkea, sit pitää tarvittaessa mitata. Ja sit mittaustulosten perusteella tehdään sitten tarvittavat toimenpiteet. Näin se menee. Niin se menee monessa muussakin jutussa. Täällä on vähän tällainen koleempi syksy. Aamu. Onpa täällä oikeesti. Syssy on tullut niin kuin näette. Syssyä eletään ja kohta on pitkä kylmä talvi. Se vaatii paljon lämmikettä. Ai kirppareille meet tänään? Joo, mennään. Mitä sä meinaat löytää sieltä? Pitäis poikien huoneeseen kattoo sen tulikastoa ja mitä siellä nyt yleensä ei kannata mitään kirpputorille pitää mennä etsimään, kun tuntuu varmasti sieltä ei sitä löydy, mutta katsotaan mitä siellä löytyy. Teet sä videon meille? En ole kamera. On sun kamera, puhelin? Mamma lähtee etsimään nyt kirppurilta jotain. Me lähdetään Viljon kaappi etsimään miesten välistä laatuaikaa. Vai mitä? Mulla menee silloin kiire, näet sä siinä. Kauhea kiire on tollasella Volkswagenilla, mikä tuottaa päästöjä enemmän kuin paperissa lukee. Toista se on tällaiset pikku Opelit, mitkä nää niin kuin on. Nää, ne tulee vuoristoilmaa tuolta pakoputkasta. Täällä on tällainen kaunis syksyinen päivä. Haluaisitko kuvailla muutamalla sanalla tätä päivää? Virkeä, iloinen, odottava. Hyvää viikonloppua perjantaita kaikille! On niin ihanaa! Mitäs meinaat, milloin se, missä kunnossa on ostarit? Mä en tiedä, mutta on näköjään muitakin kiinnostanut. Katso, mitä menee hautaan. Se oli tota... Onks täällä yleensäkin nää ruuhka? On. Hei, 92 tai 94. Mun mielestä se oli 92. Tää on palannut edellisen kerran. Silloin mä kävin hakemassa paikallisesta kaupastani tupakat. Ihan oikeesti takakontit täyttää. Kauas polttelit. Kyllä niitä polteltiin pitkään. Tosin menihän niistä kavereillekin sitten. Ja miten S-Marketti nyt sitten tässä, kun on tämä tilanne tällainen, niin S-Marketti ilmeisesti saa jatkettua toimintaansa helpostikin. Ei varmaan S-Marketille ole tullut mitään. No se on just tämä puoli tässä. Tämä puoli on juuri... Eihän tässä ole kuin ravintola. Kyllä nämä varmaan rakentaa vielä uudestaan. S on hienoinen. Koululaiset on innoissaan, kun ei tarvitse mennä kouluun. Se on
taas palannut. Taas palannut. Eipä oo mikään uusi. 92 vuonna se oli mun mielestä edellisen kerran. Onks mä sun mielestä noin huono autoilija? Mitä? Onks mä sun mielestä noin huono autoilija? Mutkat pelottaa. Mutkat pelottaa. Me laitoin lapsellekin kypärät päähän, mutta ei enää pelota. Ainakaan niin paljon. Voinko mä nyt sit ajaa kaasupohjassa? Joo. Niin oltaskin päästä. Kyllä oot ihan oikeassa, rakkaani. Onneksi on tämmönen ei-lihainen vaihtoehto. Lihan himot. Voitko käydä kaupasta hakemassa lihaa? Oikeaa lihaa, nötköttiä ja sitä paistellaan. Ja en mä tiedä, mutta jotain hyvää olisi kiva saada. Mikäs metsien mies täällä yrittää kaataa? Mies ei kyllä liiku tota värkkiä ilman missään. Osuuko kohalleen? Ei liiku mihinkään. Mitäs Mäkiselle? Vähän on kasvanut. Tää pikku jankeri. Meillä on supervauvoja. Joo. Tulee isänsä. Niin, tulee. Siinä niin. On noita sun geenit. En tiedä, mitkä geenit on. Hei, siinä on kotkalaisen... 5 litran pytty. Transporterin öljyt ja Opelin öljyt. Ei mitenkään mahdollista. Saanko mä halvalla ne? Saat. Sä saat ilmaisiksi nämä. Poltetaan ne. No. Lämmöksi ja energiaksi. No, sähän oot kyllä aina polttanut nämä mun öljyt, että niin. Ettei ne jää nurkkiin. Niin kuin mä öljyn polttimessa poltan ne. Niin. Mä en kerro kellekään. Niin, että sä poltat öljyn ympäristöhihulille, niin. Niin se menee. Hei, mitä se kulkee? 90. Saaks se mennä 90? Saa, näet. Täällä maalla saa mennä. Maalla saa mennä, joo. 90. Mut tässä on sit se nappito jo täällä, että painat sit nappia, kun ajat kaupungissa. Niin kun poliisit tulee, niin siellä tuolla takana, se nappi. Siellä takana on se nappi. Tuot kun painaa, niin sit se menee vakio. Joo, sit se menee vakio. Kiitos virityksestä. Ei mitään, olkaa hyvä. Ajelulenkille. Kurkur menee siellä pitkin poikin. Kurkur.
näköjään nyt se turbonappi käytössä. Ja kun minä ajan, niin minä painan sitä nappulaa, niin pääsee 90. Se voi nähdä sitä kohtaa. Miksi? Ai niin, siinä. Sitten sininen testoppaa.